Tästä pyörästä ei ainakaan tarvitse ihmetellä, että mikä on vikana. Vaihdetaan tähän tänään keskiölaakeri. Niin, morjesta. Tuli tämmöinen hyvä potilas vastaan, niin ajattelin, että näytetäänpä samalla videolla, miten tämmöiseen nelikanttikeskeöön vaihdetaan laakeri. Tai no, koko keskiöhän akselinen päivineen tämmöisessä uusiksi menee. No, sen verran taustaa kumminkin ensin, että keskiöstandardejahan on varmaan tusina erilaista ja niistä kaikista on vielä erinäköisiä mitoitusvariaatioita. Eli täytyy ensin tietää, mitä rupeaa laittelemaan ennen kuin lähtee niin kuin osia hommaamaan tai näin. Tämä nelikanttikeskeö, mikä tässä on, niin on varmaan yleisin siinä mielessä, että tämä on vanha ja sitten on painettu miljoonia kappaleita aikanaan, niin näitä edelleen löytyy, vaikka esimerkiksi tuommoisissa kalliimmissa harrastepyörissä, niin näitä ei enää näe. Tämä rakenne on ikään kuin kolmiosainen, eli meidän täytyy ensin saada kammet pois rattaineen ja sitten meille jääkin jäljelle enää se keskiöpatruuna, joka sisältää siis sen akselin ja laakerionit ja kaikki, ja se on kierretty tuonne keskiömuhvin sisään. Ja ensimmäiseksi meidän tarvitsisikin selvittää mitoitus, minkä näköistä varaosaa me tähän lähdetään hakemaan. Ensinnäkin tämä keskiömuhvi voi olla erilevyinen. Tässä on se yleisin 68, sen pystyy mittaamaan tästä ihan päältä päin. Mutta se toinen mitta, eli akselin pituus päästä päähän, niin sitähän me ei se pystytäkään tästä päältä päin mittaan ennen kuin me otetaan polkimet irti. Ja siinä kohtaa me törmätään ensimmäiseen erikoistyökalutarpeeseen, joka on polkimen ulosvedin. Se poljin istuu siis tuossa akselissa niin kuin kartiossa, ja se ei sieltä sovinnolla eikä ihan pienellä väkivallallakaan lähde ilman ulosvetäjää. Mutta tämä on erittäin yleinen, tätä löytyy kaikista motoneteista ja kaikista, mitkä nyt ylipäätään pyörätyökaluja myy. Samoin kuin tätä toista erikoistyökalua, joka me sitten tarvitaan, joka kammet on poisin tuon keskiön kiertämiseen irti tuolta rungon muuvista. Eli ensimmäiseksi otetaan tuo pölykuppi tuosta pois, niin nähdään minkä näköisellä avaimella tuo pitää aukaista ensin tuo mutteri tuolta. Tämä voi siis olla kuusiokolo tai tämmöinen pulttikanta tai mikä vaan. Ja sitten kierretään tämä ulosvetäjä siihen. Hieno kierre, niin tarkkana, että varmasti lähtee menee kierteilleen. Ja sitten tällä keskitapilla lähdetään vääntämään sitä ulos. Jonkin verran vaatii voimaa. Pikkuhiljaa helpottaa. Noin. Sitten vaan samat vaiheet toiselle puolelle. Niin, nyt meillä on molemmat kammet irti ja nyt me päästään tuosta mittaan se akseli. Tää on kyllä hurjaa, onkohan tässä enää kuulija ollenkaan tällä puolella. – 119 milliä. Se on kyllä itselle taas uusi mitta. Varmistetaan nyt vielä toi muhvinkin leveys. No se on se 68. Mutta vartua tässä. Mä käyn hakemaan osat. Ei kestä kauan. Niin, ethän kerännyt pitkästyyn. Löytyi ihan kivijalasta uusi keskiö, niin ei tarvinnut tilailla mistään. Eli seuraavaksi otamme vanhan keskiön pois. Ja tämmöisessä Shimanon tapauksessa, niin kuin kaikki muutkin aasialaisvalmistajat, niin täällä on siis brittiläinen BSA-kierre täällä muhvissa. Ja siten, että tämä vasen puoli pyörästä lähtee normaalisti aukipäin ja täältä tulee vaan niin kuin lukkorengas pois. Ja sitten täältä toiselta puolen pyörää voimaserron puolelta kierretään sitten tämä itse sisältö vasta pois ja siellä on vasenkätinen kierre. Tämä täytyy tietää, koska taas esimerkiksi eurooppalaisvalmistajalla, vaikka kampanjoilla on nelikanttikeskeössä, niin ne molemmat kierteet on oikeankätisiä kierteitä. Eli sen verran täytyy perehtyä, että mistä osista se pyörä on kasattu. Vähän nihkeitä ja työkalun sovitus tuommoiseen muoviseen ja pitäisi vielä saada pysyyn se siinä, ettei lähde mulia.
Mutta aukesi hyvin. No, tää on ehkä se muoviosien hyvä puoli, ettei ainakaan ruostu kiinni. Ja sitten toinen puoli muistaen, että vasenkätinen kierre eli myöntöpäivään auki. Pitkä tää ja kierre. Tää onkin tämmönen avonaisempi, mikä on paljon alttiimpi tietysti kosteudelle ja muulle kuin tuommoinen suljettu patruun. Täällä on ihan metallin paljon, sen arvasin, että täällä on paikat rikki, kun oli sen näköinen. Putsata hyvin nämä kierteet ja paikat täältä. Niin, nyt rupeaa näyttää siltä, että sinne viittiin laittaa uutta osaa. Ja ohuelti rasvaa kierteisiin, niin ei sitten jysähdä paikalleen. Mutta vain ohuelti, jotta sitten se rasva ei taas estä, kun tää on niin tosiaan hieno kierre, että tää lähtee äkkiä väärille jengoille. Eli ensin voimasiirron puolelta vasenkätisellä kierteellä. Varmistaa ensin käsin, että se lähtee ennen kuin käytetään mitään työkaluja. Semmoinen 25-30 Nm on ohjeellinen kirjaus. Mullakaan ei sen kokoista momenttia vaan ole, mutta jos takapakka ja jarrulevy on siinä 40, niin se nyt antaa vähän osviittaa, että kyllä sitä ihan kiristää saa. Ja sitten tää toiselle puolelle. Täällä on jo kierrelukitekki valmiina. Tää oli sitten normikierteillä. Tää rupeaa vastustaa heti, kun toi kierrelukite tulee vastaan. Sen verran, ettei enää mene ihan sormivoimi. Mutta sama 25-30 N siis tällekin. Ja sitten polkimet. Laitetaan nyt tämän puolimainen ensin järjestyksellä, ei siinä ole väliä. Ja tähänkin väliin taas rasvaa. Niin saadaan joskus poiskin. Tämähän on myös tämmönen vähän innoittava, kun tässä on se kartio. Niin tää niin pikkuhiljaa kiristyy ja kiristyy. Tässä on 40 Newtonin molemmin puolin niitä momentteja, eli tää saa olla kireemmässä kuin tuo laakeri itsessään. Se on vaan varoittavaa, kun tuo kanta on niin matala, ettei mulia. Pölykuppi siihen. Tässä on nyt tietysti vapaus valita, että pistääkö polkimet niin kuin samaan suuntaan vai 90 astetta, mutta laitetaan nyt 180 astetta, mikä nyt tapana on. Pöllysuojat kiinni, niin se olisi siinä. Uusi laakeri pyörii hienosti, uusi keskiö ja meidän homma on tehty. Ja no ketjut tietysti voisi laittaa vielä kiinni, niin on helpompi ajella, mutta muuten homma on tässä. Keisun kattelit ja pistä peukkuilla, jos tykkäsit, että hyvä timpraus. Nähdään taas. Moi moi! Semmoinen jälkipuhe. Mä tein tämän siis lainatyökalulla, kun ei mulla tuommoista nelikantikeskiöpyörää itselläni edes on, niin Piltelmän avain, jolla mä aukasin ton muovisen vanhan keskiön, niin ei enää mennytkään tuohon metalliseen uuteen. Tässä on liian paksut rivat. Piti hakea Motonetista SuperPen työkalu, jossa on oikein kokoiset rivat. Näennäisesti ihan sama työkalu, mutta niinpä vaan tämä Piltelmän versio ei toimi siihen, mihin se on tarkoitettu.